biologi Kokko pitkästä aikaa päivää. Vähän ollut hiljaa selua. Ollut ihan helvetin muista kiirettä. Eikä ollut mitään motia tehdä videota. Kaikki on ollut tehtävät ja hommat semmoisia, niin kova kiirus koko ajan, että ei oo jaksanut kuvata. Mutta joo, tähän ensi alkuun. Mä oon puolisolta saanut tällaisen lasten mikroskoopin. Päntäneen huutokaupasta. Maksuukaan se vitosen vai kympiin, silloin mä oon sen saanut lahjaksi. Ja mä oon sillä tutkinut joskus ennemminkin ötököitä, mutta se on ollut vähän vähällä käytöllä. Mutta nyt oli yhteen asuntohon tullut tommosia jäytiäisiä ja mä niitä oon tutkinut. Tämä on erittäin mielenkiintoista. Ja tällä ihan pystyy katsoa, tuolla on valo tuolla alla. Ja siinä on vähän eri tarkennuksia, zoomia ja saa tuota korkeutta tuosta säätää tarkennella. Ne oli jäytiäisiä. Joo, ja sitten tuota, mitähän muuta. Autot on ollut ihan ruikulla. Ransittiin vaadittiin etupyörän laakeri ja sitten tuota, emänen auto ei mennyt katsastusta läpi, sinne piti vaihtaa raidetangon pää. Sen mä vaihdon itse. Pääteknikko vaihtoi tuon laakerin ja systeri kävi tuossa sille. Mitähän sille, sekin katsastettiin se auto, jotenkin lamppuja piti vaihtaa ja vähän työvaloja. Ja ransitin ilmastointi on korjattu, se meni täyttämällä. Siellä oli 300 grammaa. Se vedettiin tyhjäksi ja pantiin täyteen. Sinne meni kilon verran tavaraa ja se kyllä pelaa nyt. Se pelaa nyt. No sitten mulla on tuo ilmastoinnin kennon äiteen mikrohan. No ei sopin. Puriittiin tai pääteknikko purkas koko keulan ja eihän se sopinut sinne. Tähän viedä se kenno pois ja tilata uusi kenno siihen. Ja sitten tuota, niin, semmoista on autojen kanssa harrasteltu. Se äiteen mikran kenno tosiaan se vuoti. Näytti, että se on kolaroitu se auto siellä hitsailtu. Ja se on varmaan kolaroitu joskus se auto. Mutta joo. Ja mä varhoin se raidetangon pään itse ja periaatteessa pääteknikko on tehnyt muut. Ja oikein vähän askareltiin tuo ransiitin etupyörän laakerin kanssa, kun niin nyt se täytyy ottaa pyörä pois ja sitten pitää olla pitkät torksit. Millä niin kuin saa periaatteessa sen navan käteen sieltä. Se on sellainen kummallinen rakenne. Niin päätekikko nauroo mulle, että hylsyaddiktilla, että eikö ole pitkiä torksia. Ei meinannut löytyä torksia. No, sitten haettiin setämieheltä. Setämieheltä torksit lainahan. Niin, mikähän se näistä oli 50. Niin tuo pää on sen verran pyöriä. Niin yksi pultti nuljas. Kaikki muut lähti sieltä, niin yksi nuljas sitten ja sitä porattiin. Ja ei se laakerikaan, sitten mentiin tuonne prässäämään, niin se laakerivaihtokaan ei nyt ollut ihan kolmeen asti yöllä, kun melkein ruuvattiin. Ja mä kannoin tuohon niin paljon työkaluja, että ei ole ikinä vielä ollutkaan. Mutta mä korjasin sen, kun pääteknikko kuittaali, niin mä sanoin, että ei tuu toistuhun. Niin mä hain sitten vähän torksia. Mutta ei saanut konemallina, noita tommoista sarjaa ei saanut niin kuin konemallina. Mutta mä nyt otin tommosen yleissarjan IKH:lta. Tähän sillekin oli joku 136 euroa, kun tuo lähtö niin kuoli, mutta sen sai johonkin alle 100 vai mihinkä se meni sitten verollisena. Niin onpa nyt torkseja sitten, kun saksalaisten kanssa harrastaa. No, sitten mä panin kuvankin sitä ennemmin. Mä ostin tämmöisen laukun. Kirrin nesteen vieressä oli yksi firma, mä olin siellä lastaamassa silloin rekalla. Niin mä niin kuin etsin näitä Roden mikkiä. Että mistä mä saan. Niin nyt on langattomat mikit sitten. Yksi vastaanotin ja kaksi mikkiä ja karvatupsut niihin. Tän saa liitettyä tuohon järkkäriin sitten. Ja sitten mä astin tän haastattelupötikän. Tänne saa yhden langattoman mikin, niin sitten voi esittää Hannu Karpoa. Vähän tää on tällään töpö, mutta sillä saa sellaista hauskaa viihdettä, kun voi pitää tuota pötikkää kärsi. Mikkiä en ole vielä kertaakaan testannut. Mutta tää laukku on hyvä, järkkäri mahtuu sinne tuon korkean mikin kanssa ja se on siellä tuettuna ja mahtuu vähän niinku tavarat oikeaan paikkaan. Niin semmoista, että kiitos vain kaikille mainosten katsojille. Täällä on melkein 500 präksi, kun mä ne yhteen sahain. Se oli joku, vajaa 500 se oli. Pannaan nyt ne mainostulot kumminkin tuonne kalustohon niin sanotusti. Viimeiset hellepäivät menosia.
tosiaan kiirettä on. Mä sitten keväällä sanoin, että tämä ampiaisia varmahan tulee, ja ampiaisia on nyt tullut. Helvetisti ampiaisia ja kaikkia ötököitä ja muurahaisia ja kaikkia. Ei meinaa päivä piisata. Joka päivä menee aamusta iltaan näitten kanssa. Kello on nyt 10 ja mä sain viimeisen polttopuut tehty, ja mennään kohta sinne vaikka kattoon, jos mä teen sellahan köyhän miehen katoksen siihen. Joo. Semmoista kaikki. Tosiaan kiirettä on pitänyt, eikä ole jaksanut kuvailla, niin mä ajattelin nyt kertoa, että mä oon kumminkin hengissä. Niin. Ei varmaan tule hetkeen muutenkaan videota. Tässä on edelleen jatkuu tämä hässäkkä. Pyysin ilmanputsaria transiittihin, niin antuu raitis ilman suorattimeen sitten, kun en hoksannut sanoa, että tarvitsen moottoriin ilmanputsari. Mutta on pannut raitis ilman suoratinkin, kun joku vain vaihtaa sen. Mitähän muuta vielä? Sitten mä ostin laturi, kun ei oo sitä 2412 laturia ollut, niin mä ostin IKH:lta sellainen CRX:n laturi. Voi mä sitä näyttää, ei se ole mikään erikoinen, mutta sellainen parin sadan kärry. Mutta oli vähän töpöön, ei mennyt lähteä nelitonninen käyntiin, kun se on tuossa puusavotalla maannut. Ne puut on nyt tosiaan vihdoinkin tehty. Niin. Semmosta. Palataan vielä juustolle, jos mä keksin jotakin järkevää sanottavaa. Kirvesihminen kokko, hei. Meinasin ihan masentua ja meinasin jättää tekemättä. Mä soitin jo apujakin tuohon, mutta ei kerinnyt kukaan apuihin. Niin. Meni teräselväksi. Kahteen naulaan ja vääntyy niin kuin ihan kiero. Se terä on nyt selvä. Joo, täältä lähti. Joo, täältä puuttuukin näitä satana. Purupiikkiä puuttuu puolet. Haukkas nillujaa rautahan. Mutta kötestys on nyt valmis. Mä tein sitä nyt tommosen. Tuossa on noita katastrofitaloa, noita vanhoja lankkuja oli pinolla, niin mä niitä siitä perkasin ja pistin noita märännysiä tuonne. Tässä siihen joku takaportti vielä tehdään ja vetää tuo peitto päälle. Mä ostin tän Brygge 4x6, 180 grammaanen, niin se on nyt vähän tuollainen paksumpi. Jos se siinä hetken menisi. Pitäisi vetää sinne alle ja panna yhden puffia tänne alle, sitten nierata se tänne ja ampua kiinni. Ja se on nyt vain kulmilla kiinni, että mä saisin sen nostaa pois sitten, kun ei sen kanssa oikein niin tiellä periaatteessa voi mennä. Mä nyt tein aika kapiat räystähdet, että jos mä oikein hullu onnistun, kun se pitää käydä kippaamassa, niin voihan sen vetää tuokin kanssa. Aika lujaa tämä seinä antoo periksi, kun mä en pannut silloin sinne tukipuita, että täytyy tätä vähän muuttaa sitten, kun sen tyhjää seuraavaksi, niin panna vähän tukia sinne, mutta sinne on niin hankala heitellä puita sitten, kun se on kiinni. Täällä oli oikein iso naula. Tuo vähän löi jo sisälle, mutta se oli sellainen. Tuossa on tuo laturi. Ei ole tosiaan mikään erikoinen. Ja pienet kaapelit. Mä sain heti haukkuja siitä, että pienet kaapelit. Tähän siellä oli 40 ampeeria. 2440 ampeeria. Siinä on boostikin, mutta ei se mikään kovin tehokas ollut. Ei ollut kovin tehokas. En tiedä, vetäisikö sen peiton vai odottaisiko vähän kaveria tuohon, mitä vähän tuulee, niin odottaa siltaa jo korrastusta ja lankut sinne. Hei, mulla on muuten yksi asia vielä. Mä palaan kohta juustolle. Niin. Mä sain kirjeen. Sitten on joku viikko aikaa, mun pystyy ennemmin jo sanoa, mutta mä sain kirjeen postitse vuokralaiselta. Sieltä me käytiin sitä kerrostalokämppää silloin siivoamassa ja katsomassa, kun se tosiaan vuokrattuna, niin mä sain häneltä kirjeen, hyvin asiallisen kirjeen. Ja viitaten omistamaanne asuntoon Pippi-Riipaikassa pyydän kohtelemme huomioimaan seuraavat asiat, koska aikaisempi vuokralainen oli niin sanottu sosiaalinen tapaus. Hän on rikkonut muutaman huoneiston peruskuntoon kuuluvia asioita. Itse asunut aikaisemmin Tiipadaapa-paikassa, eikä minulla ollut ennakkotietoa asunnon puutteesta. Asunto ei ollut vielä esittelyssä. Vasta muuttaessa huomioin seuraavat puutteet, josta pieni luettelo. Samalla pyydän saada lopultakin oman vuokrasopimuksen allekirjoitettuna. Kohta sopimusesityksessä, jossa huoneiston kunto on sellaisessa kunnossa kuin silloin oli, on tässä tapauksessa kohtuuton. Esitänkin, että korjaan nämä pienet ongelmat itse ja se hyvitetään vuokramaksun yhteydessä materiaalikulujen mukaan. Ohessa mainitut puutteet. Lämpöpatterien säätö, todennäköisesti epäkuntoisia, Kuusaan taloyhtiö korjaa, WC-allas irti, vesihana rikottu, vesihana epäkunnossa, Kuusaan taloyhtiö korjaa. Maali
purkkeja, 3 kappale vaatehuoneessa. Miksi jätetty? WC-paperitille puuttuu, irti, rikottu, revitty, hävitetty, uusi asennettava. Vara-avain, on vain yksi avain, tarvitaan yksi avain lisää. Sälenverhon säätötanko puuttuu, hävitetty. WC-peilin vierestä revitty irti molemmat hyllyt ja kaapit. Millainen oli ennen hävitystä? Ystävällisin kiitoksen. Näin, hyvin asiallinen ja mä sitten häntä tavoittelin, kun sitä oli mennyt sitä kirjeestä jo hetken aikaa ja yritin häntä puhelimitse tavoitella. Ja lopuksi sain kiinni ja erittäin asiallinen kaveri. Hän oli itse ollut isännöitsijään yhteydessä ja tuota niin sieltä ne on korjannut vesihanat ja no, termostaat menee vaihtoon ja hän oli itse korjannut se vessan lavuaari. Mä en tiedä mikä siinä oli irti, mä en muista, mutta sitten hän tilasi itse peiliin ja asentaa itse peiliin ja mä lupasin hyvittää ne. Ja tämä on niin kuin asiallista käytöstä, että on ratkaisuja ja esitetään ongelmat asiallisesti ja minä nostin käden pystyyn virheen merkiksi, että siitä jäi muutamia juttuja hoitamatta, kun se vähän mennä silloin ottaa niin kuin aivoon koko homma. Mutta ne on kunnossa ja vuokralainen tyytyväinen ja ei tullut maksahan paljon. No vain. Tässä on esimerkki, kuinka asiat voi hoitaa hyvinkin. Vastapuoli. Tässä kaikki ei aina hoida asioita hyvin. Semmonen kiva kirje. Se oli kyllä mukava tyyppi, vanhempi ihminen, jo aika iällä oleva kaveri, mutta erittäin omatoiminen. Semmonen pieni juttu. Tuo on niin ruma. Kuka tuosta tuli nuo ruma? Se on todella ruma.